Moi kaikki. Ja meidän piti tehdä tänään My Day, mutta se ei ihan mennyt nappiin. Tai siis tuo kamera. Niin. Se on selvä. Mutta me käytiin rajalla. Näytä siellä vaikka. Joo, justiin tällaisen, tai no, tämmösen K-korun. Siinä on K, jos ette näe. Ja se maksoi 5,95, se oli 75 poissa alessa, eli jotakin. Se maksoi jotakin euroa. Jotakin euro 50. Joo. Niin. Näytä siellä. Mie ostin samanlaisen tämmösen, mutta siinä on N. Tämmönen. Ja no. Ja se oli tässä näkyy paljon se maksaa. Euro 50. Joo, euro 50 maksaa. Semmonen. Sitten kummatkin osti tämmöset viikset. Siinä on tuommoiset. Ja nämä maksoi 9,95 ja sitten ne oli 2,49. Sitten näytä sieltä. Hei, eikö jos tämmöstä kynsilakkaa? Ostin, joo, se on täällä. Näytä sieltä. Minä ostin tämmösen. Koska mulla on ihan lopussa. Paljon maksu? En mielestä, ei sen tarvinnut. On sit. Et se maksanut 4 euroa, se oli alennuksessa. Okei, mä ostin Seppälästä tämmösen. Ja se maksoi... Paljon se maksoi? 3,95. Ota, missä minun Robin on? Joo, se oli 3,95, se oli 50 prossaa alessa. Sitten me ostettiin tämmöset, minulla on ihan pakko näyttää. Tämmöset Robin Hood-killat. Ja kato, ne on ihan... Haistakaapa vaikka aika. Haistakaa. Tosi tummaa. Kato, minä tarvin teippiä tähän. Siis ihan paskaa. Niin ja sitten nämä viikset ja tuo K, nämä Oli tämmöisissä. Oli Kiinasta. Ja sitten nämä oli Sittarista ja tämä oli kans Sittarista. Sen tunnistaa, että se on mun, koska... Niin ja sitten... Mä sain Katarinalta Norjasta tällaisen. Ihana. Siis se on ala. Vähän tyhmää. Sieltä leikata tästä nää vähän lyhyemmäksi. Ei sitä. No. Ja sitten me... Sanoko, että minä varasti voisi antaa? Sano kumpaa. No. Minä otin Ninniltä tämmösen huulirasvan. Jota minä olen näytänyt tässä nyt muutamassa videossa. Joo. Haistas. Me tehtiin niin monta videoita. Minun piti koko ajan. Sitten me käytiin Esellä. Me ostin minikana-aterian 4 euroa. Minä ostin juusto, mutta minä en saanut kuivikkeita. Nää on tyhmää, kun se pitäisi saada kuivikkeita. Se pitäisi saada, jos tulee ruokamyrkytys. Niin, me siinä keskusteltiin kauan aikaa, että jos tulee ruokamyrkytys. Niin. Ja tässä on Katarinen puhelin. Hieno. Niin, ja sitten ei tässä vissiin ollutkaan sitten muuta. Hiustiin se vaan. Niin ja minä ostin tämän Oulusta. Me käytiin siellä. Niin. Se sattuu siitä. No ota pois. Että silleen. Onko meillä vielä muutakin muuta? Ei oo. Paitsi se, että Robin on paras. Ei muuta mitään mistä teippiä. Ei kannattaa laittaa tiukalle kiinni tuota. Se halkeaa. Kokemusta. No mä oon kato ollut tiukoilla. Joo, mutta me Ne oli alennuksessa. me laitettiin se jälkkäri video. Ja sitten me laitettiin se toinenkin se mikä se on. Se komie tuli vaan yhtä. Niin, sieltä tuli vaikka. Ja nyt me laitetaan sitten tää. Joten... Sitten me otetaan kuvia, sit me tehdään... Missä se listaa? Oh my god.
Niin on sama. Niin ja tosiaan saa kommata, että tai jos voitte kertoa jotakin niinku näitä haasteita. Meillä on jo aikamoinen lista näitä. Pitkä lista. Ja sitten me tehtiin No oikeesti ihan vähän. blogileffa. Ja se on... Koko tämä sivu. Ei se tuu niin pitkä, mutta me pyydetään joku Mutta tää on kuvaamaan. aika hauska. Paitsi miksi me pitää olla joku kuvaamassa? No ihan sama, puhutaan sitten myöhemmin. Joo, mutta laittakaa tosiaan niitä haastejutskeja ja näitä. Vaikka meillä onkin aika paljon, mutta jos voitte ehdotella. Kun meillä oli maanantaina vähän ongelmia, että mitä me tehdään. No joo. Ja me Tai sulla oli. Mulla oli ongelmia. Niin me tehdään tänään joita. Ei tarvitse sitä teippiä. Ihan soitti. Moikka!